pirtynyt mieleen ja mä oon saanut hirveän paljon hyviä ystäviä näiden vuosien aikana. Osa heistä on täällä nyt tänään paikalla. Ja sitten sellaisia kokemuksia. Mulle tulee mieleen yksi sellainen mielenkiintoinen kokemus Libyan Saharasta, jossa mä olin juossut tommonen ehkä 130 kilsaa ja mä aloin kuulemaan erilaisia ääniä. Siellä on Saharassa paljon kiviä. Se oli ensimmäinen kerta, kun kivet alkoi juttelemaan mulle. Ja sitten mä en ole ennen tiennyt, että Saharassa on myös suomalaisia metsäjäniksiä, koska mä näin niitäkin myös siellä. Eli silloin tuli koettua elämäni ensimmäinen hallusinaatio. Että tällaisia tulee mieleen tuolta matkalta. Näitä olisi paljon. Sä oikein kerjät tämmöisiä henkisiä koettelemuksia, mutta sä saat samalla myös